Turun työväen asuntoalueista tunnetuin on 8. kaupunginosan Port Arthur, tuttavallisesti Portsa. Kaupunginosan maamerkki on vuonna 1905 valmistunut Lars Sonkin suunnittelema uusgotikkaa ja jugendia yhdistävä Mikaelin kirkko. Portsan puutaloalue rajautuu Kakolan mäkeen ja vuonna 1876 rakennettuun satamaraiteeseen. Alue oli kaavoitettu jo Engelin asemakaavassa ja se muotoiltiin uudelleen vuosien 1884 ja 1897 asemakaavoissa. Perheellisen miehen on nykyään vaikea saada huoneita. Ensimmäinen kysymys kuuluu heti. Onkos teillä lapsia? Niitä kun sattuu olemaan, niin on melkein mahdotonta huoneita ajatellakaan. Port Arthurin rakentamisen taustalla oli vuosisadan vaihteen asuntokurjuus. Tauno Perälän kirjassa on lainattu myös perheellisten asunnonhakijoiden murhetta. En tiedä, pitääkö minun viedä nuo rakkaat lapseni jokeen, sillä huonetta en saa mistään. Asuntojen kehittämisen yksi lähtökohta oli G.R. Snellmanin vuonna 1905 laatima tutkimus vähempivaraisten asuntooloista. Tarkastelussa olivat asemakaava-alue, säilyneet palontakaiset asunnot sekä Nummen ja Vähä-Heikkilän esikaupungit Kaarinassa ja Raunistulan esikaupunki Maariassa. Esikaupungeissa asui hieman vähemmän asukkaita huonetta kohden kuin asemakaava-alueella. Asemakaava-alueella lähes joka 4. asukkaista asui asunnoissa, joissa oli kuutiotilaa alle 10 kuutiometriä. Asukkeja, eli perheeseen kuulumattomia vuokralaisia, asui joka 5. asunnossa. Asunnot olivat pieniä ja ahtaita ja usein vetoisia, kosteita ja ränsistyneitä. No, meillä kävi vähän tila ahtaaksi ja sen takia sit lähdettiin katsomaan ja nimenomaan haluttiin löytää Portsasta asunto, ettei haluttu pois täältä ja sitten tämä löytyisi tästä ihan sattumalta. Niin paljon tilaa sitten perheelle ja hänelle sitten oli tärkeänä oma huone. Tässä kuulostaa hiukan siltä, että niin kuin lapsi ja koira saattoi vaikuttaa tähän niin kuin valintaan, että oliko se niin, että te olette ajatellut Portsaa tavallisena, missä on lapsen ja koirankin hyvä ollut? Joo, no tosiaan ollaan asuttu se 3 vuotta Portsassa ja täällä on paljon päiväkoteja ja koulut ja muut lähellä ja sitten on kivat lenkkeilymaastot ja tykätään tosiaan keskustassa nimenomaan, että on palvelut lähellä. Tässä on 5 viime vuonna syntynyt lasta, että sekin vielä, että pääsee sitten meidän poika varmasti ensi kesänä leikkeihin mukaan, kun he on sen ikäisiä. Ja muutenkin on paljon lapsia pihapiirissä. Joo. Turun työväen rakennus- ja asunto-osakeyhtiö Rauhalan Rauhankatu 22 suunnitteli Carl-Johan Sahlberg 1905. Rauhankadun varren talossa on 9 hellahuonetta ja Heikkilänkadun varren talossa 4 huoneen ja keittiön ja asuntoja. Talon päädyssä on yhtiön nimi kauniina koristekirjoituksena. Tontin takaosien 2 talossa on 12 hellahuonetta kussakin. Port Arthur suojeltiin vuosina 1979–1982 laaditulla asemakaavalla, jonka valmisteli arkkitehti Olavi Rytkönen. Asemakaava esti rakennusten purkamisen sekä julkisivumuutosten tekemisen. Asuntoihin rakennettiin 80- ja 90-luvuilla uutta asuintilaa vintille ja alakertoihin, ja useimpiin asennettiin sähkölämmitys sekä uudet keittiöt. Useisiin rakennuksiin lisättiin kattoikkunoita. Yhden omistajan omistuksessa säilyneitä taloja ostettiin saneerattavaksi ja ne muutettiin osaketaloiksi. No mä tulin tuolta Kakolanmäeltä portaita alas ja mä pysähdyin tähän kadun kulmaan tässä Korkeavuoren kadun ja Puutalon kadun kulmassa ja mulle tuli yhtäkkiä sellainen vahva tunne, että tähän mun täytyy muuttaa asumaan. Ja sitten mulle selvisi vasta, kun mä olin muuttanut, mä olin hommannut ja ostanut asunnon täältä ja mulle selvisi, että mun isopappani
on rakennuttanut talon tähän, missä nykyään on Portsan K-kauppa, joka on ollut se talo, joka purettiin 1971, joka synnytti Portsan suojeluliikkeen. Ja mun isoäiti on kertonut mulle lapsuudessaan, että he olivat vuokranneet ne asunnot, mitkä oli tuossa talossa. Ja se on myös osasyy siihen, miksi se talo purettiin, koska sillä oli vain yksi omistaja, kun esimerkiksi tämä asunto Oy Korkeavuori Turussa, jossa me asutaan ja jonka pihamaalla me ollaan nyt, niin nämä asunnot on ollut alusta alkaen asunto-osakkeita. Eli kaikki asukkaat ovat omistaneet nämä asunnot. Ja se on ollut tämän suojelun kannalta hirveän tärkeä asia. Pihamaalla tavataan ihmisiä ja sauna on hyvin yhteisöllinen. Että nämä yhteissaunavuorot on sellaisia, missä mä olen tutustunut talon asukkaisiin. Ja lapset tietysti leikkii. Ja sitten meillä on pari kertaa vuodessa talkoot. Tässä talossa on myös verstas. Eli verstaskin on yhteisö. Sitten meillä on tuommoinen mattopesula tuolla. Eli tässä on näitä yhteistiloja myös, Joo. mitä voidaan käyttää yhdessä. Ja sitten niin kuin pihanlaitto, tässä saa parhaat vinkit siitä, että millaisia istutuksia omalle pihalle haluat, niin saat tietysti naapureilta. Korttelin 16 tontille 1, eli Korkeavuoren katu 2, 1907 suunnittelut rakennukset ovat kiinnostava sovellus kivipuutalosta. Rakennuksessa oli alun perin 2 asuttua kerrosta. Niissä on suuri määrä hellahuoneita, mutta myös huoneen ja keittiön sekä jopa 2 huoneen ja keittiön asuntoja. Portsan korttelit 15 ja 22 jaettiin yksittäisille rakentajille. 3 osaan jaetuille tonteille rakennettiin yhden omistajan taloja, joita toteutettiin 8-10 hellahuonetta ja 1 tai 2 yhden huoneen ja keittiön asuntoa. Korttelin 15 tontti 3 on hyvä esimerkki, millaisia taloja jaetuille tonteille rakennettiin. Tontti 3A sijaitsee puutarhakadun kulmassa. Rakennus on 2-kerroksinen, alakerta on kiveä ja yläkerta puuta. Yläkerrassa on 5 huoneen ja keittiön asuntoa, 2 hellahuonetta ja kulmassa 2 huoneen ja keittiön asunto, jossa on kulmassa erkkeri. Alakerrassa on 4 asuntoa ja 3 liikettä, joista osaan yhteydessä voi asua. Tontin 3B-rakennuksen suunnitteli talonomistaja E. Lindroosille Adrian Thomander helmikuussa 1906. Talossa on 12 hellahuonetta ja Annankadunperäisessä päädyssä 1 huone ja keittiön asunto. Rakennuksessa on korkea graniittinen kivijalka. Tontin 3C-rakennuksen suunnitteli 1905 ajuri H. Lahtoselle Frans Robert Lundström, myöhemmin Koskenheimo. Rakennuksessa oli 9 hellahuonetta ja 2 huone- ja keittiön asuntoa. Talousrakennuksessa oli huussien lisäksi 2 tallia. Portsassa on myös myöhemmän ajan aravarakentamista. Puolikorttelia käsittävään asunto-osakeyhtiö Rauhankatuun kuuluu 3 taloa. Yhtiön piirustukset on signeeraanut Abel Sanfrid Sandelin kaupungin arkkitehtinä ja suunnittelijaksi on merkitty OK eli Olli Kestilä. 4-kerroksisessa A-talossa on porrastasannetta kohden 2 läpitalon kaksiota sekä 1 huoneen ja keittokomeron asunto. Talon pohjakerroksessa on sauna, johon on käynti suoraan Heikkilän kadulta. Sauna toimi 1980-luvulle asti yleisenä saunana ja siinä on 2 löylyhuonetta. B-talossa on läpitalon kolmioita. Rakennuspiirroksiin on merkitty liuskekivien sovituksia sekä asuntojen sisustusehdotuksia. A- ja C-talojen päädyissä Rauhankadun puolella oli liiketilat, joissa toisen mainoskilpenä oli Tarmola, toisen Valio.